laitetaan yhteen, niin nää olot ovat varsinkin maltilliset. Ja näin, sinne painellaan 2 kertaa tuo 7,5 metrin uintikierros. Mennään, siitä tulee tuo porjossa kilometriä ja sen jälkeen sitten vielä tuo 40 kilometriä pyörän päällä. Ja vielä 10 kilometriä juosten. Tänä vuonna on todellakin kilpailla täällä olympia matkalla. Ja uintiosuus mennään 2 kierroksena noiden pojien ympäri ja sen jälkeen sitten lähdetään Saariston kadulle. Eli käydään tuo pyöräluosuus tuolla uudella upealla Saariston kadulla. Ja sen jälkeen sitten tuo juoksuosuutta itseäkään Saarien puolenkaupungin kierros, kun tässä lailla niin mennään siellä Renault-tilanne Maikelissa, joten ainakaan Maikelissa ei jää kiinni tämän vuoden Kuopio-triathlon. Ja tässä lähdetään.